Terve pitkästä aikaa. Vähän on ollut kaiken näköistä hommaa tässä ja töitä ja festareita ja tekosyitä riittäisi tässä, mutta ei sen enempää. Keskittynyt omaan hyvinvointiin, sanotaan näin. Mutta silloin tähän kun on inspistä ja motivaatiota. Tätähän ei tehdä rahan takia, vaan jonkun muun takia. Teidän takia. Teidän. Tällä kertaa mulla on tämmönen Perrymixi Primotail tallin kauan ollut jääkaapissa. Toivottavasti nää ei potkua niinku vie. Perrymixi tosiaan Limited Edition Primotalli 2022. Vähän on vanhaa soossia. Sillikastikkeen ainesosat, primotallit, silli, punaherukka, mustaherukka, puolukka-vadelma, mansikka, karhuvatukka, omenamehu, omenasiideri, etikka, hunaja ja anis. Valmistettu keittiössä, jossa käsitellään pähkinöitä. No kiva tietää. Onneksi en oo pähkinöille allerginen. Ja lukutaitoa riittää näköjään. Ehkä just. Valmistusmaat. Alankomaat. Perrymix on nimensä mukaisesti sekoitusmaukkaita marjoja suomalaiseen makuun. Marjojen tuoksusta voisi olettaa kastikkeen olevan makea ja miellyttävä, mutta älä mene lankaan. Tämä soosi voi nimittäin olla myös hivenen tulinen kovaan poltteeseen tottumatta. Kastike valmistaa käsityönä. Tässäkään ei ole mitään ouville lukuja. Ja sen verran huonosti valmistautunut, että en ole lukenut Googlesta enkä netistä. Totutusti tapaa avata pullo veitsellä. Tai yritetään avaa siis. Hyvinhän tuo lähtee. Tällä kertaa mulla on ei oo vinksejä, vaan on hampurilainen. Päivä se on mennyt ties milloin, joten vissiin omalla vastuulla pitää mennä tässä. Aika nestemässä tuntuisi olevan tämä, joten siidärietikko on vissiinkin täytetty aika reippaasti. No kieltämättä aika marjaisen tuoksunen. Nyt tällä kertaa mä en ota mitään originaalia haukkua. Joten kaadetaan vielä
vähän ja hupsista keikkaa ja mummokin breikkaa ja niin poispäin. Kiva niinkö marjaisa tuoksu tulee niinkö. Laitetaan sen tohon noin. Kansikieli. Tällä kertaa on maitoa jopa otettu niinkö tohon vierelle. Mutta paperia ei oo tietenkään. Minkä sille mahtaa? Maistetaan se. Ihan hyvä hamppari. Mutta se tuli tästä sittenkin toi originaali haukku. Kaikki kastikkeet on tuossa keskellä. Tulisiko sitä soossia pikkuhiljaa? Ei vielä. Mä luulen, että seuraavalla haukulla. Noin. Nyt tulee. Joo. Mutta jos sen verran sanotaan niin, että toi kassike ei oikein nyt hampparin väliin on niin ole ehkä suunniteltu. Mutta huomas kyllä, että siinä potkua on. Ehkä jonkun paholaisen hillon kanssa tai mitäs näitä on? Pataruoan kanssa ainakin, johon käytetään hilloa tai siinä onkin idea, kun
laittais kaalilaatikkoa ja puolukkasurvoksen sekaan sitten hieman. Niin voisi tulla semmonen kiva potku. Riippuu kuinka tymäkkää haluaa. Niin. Pullossa lukee Superhot ja niitä on 5 liekkiä. Mulla ei oo lusikoita eikä mitään, niin maistetaan tätä ihan tälle on siinä potkua, kun tolleen maistelee. Maito on hyvä. Sitä mä en tiedä missä niitä ne marjat on. On se tullis. Niin. Taas kannusti tehdä video teitä varten Juukusta. Oli erittäin hyvä. Ei tässä muuta, mutta ne jäi nälkä. Eipä siinä. Pahin tullisuus on ehkä ohitte. Ja se kävi tuli ja meni. Vai tuli kävi meni. Jotain rinnepä. Mutta eipä siinä. Jakakaa videota, tykätkää ja näemme ensi kerralla. Se on adios.